Saatana Immaheita koat sen. Vittu mennään tänne näin. Pasin jääkaapille perkele. Kesti Suomessa vittu. Nyt te täältä Pasin jääkaapista niin haetaan. Täällä on Carlsberg olutta. Se on se, mikä pitäisi sinne vessan pyttyyn. Tää pitäisi sinne vessan pyttyyn. No niin koitas nyt avata se. Mä en nyt ymmärrä, että miksi. Että tässä on mennyt vuosi sitten. Eikä oo. Tämähän on vittu vielä ihan kuukauden vanha. 2 kuukautta. No en tiedä, mutta anna mennä. No niin. Sitten ruvetaan lopottamaan kaljaa. Juokkaa FPK:laiset kaljaa. Kalja on terveellistä. Kalja on pahaa. Ois sä nyt Pasi hiljaa siellä kameran takaa? Mä oon tässä kamerassa. Vittu sä olet YouTubessa tänään, saatana. Tää on ihan jees. No niin. Sitten ei muuta, kun otetaan tästä näin ja... Onko se muka juotavaa? Et saa yhdellä huikalla alas. En saakka. Onko se pahaa? Tää on erittäin kylmä. Se on ihan oikeesti ollut vitun kauan tuolla kaapissa. Se on ollut Parasta ennen päivää 24. toukokuuta 2007. No anna mennä. Niin mitä sit, saat nyt pelastaa? Saat mä kokeilla. Saat, anna mennä vaan. Noniin. Vittu ei näytetä. No maistuuko se miltä? Tää maistuu. Tunturipurujen raikkaudelta. Aivan. No niin, annas nyt mennä, saatana. Mä tuhosin sen kaljan siinä videossa paljon nopeammin. Te vaan tissuttelette ja ihmettelette. Me nautitaan tätä makua. Mitä vitun makua? Katso, se maku... Väitätkö sä, että sä jotain makua maistelet? Vittu sä mitään makua haluu maistella. Sä haluut kännin päähän, ei mitään makuja. Se maku tulee sieltä niinku ajasta. Nyt päättiinkin asiaa. Niin. Maku tulee sieltä Eli... ikenien väristä sieltä sidoksista. Näytäs nyt sitä tölkkiä vähän lähemmin. Se on sellainen. Ihan on kuin 2 marjaa saata. Kato nyt, näetkö sä? Niin. Tossa ja tossa. Plus, että tää tulee tänään Goatsen, eiku siis YouTubeen. Mitäs mieltä sä oot? Pistetäänkö me? Ei pysty, ei jaksa. Liian hapokasta. On niin Hei, älkää hapokasta, sanokaa ei pysty. tota hapokasta, et... Pistetään aika YouTubeen nörttijuttu. tää näin. Nyt tässä YouTube. Joko se on tyhjä? Ei tää vielä tyhjä ole. No anna nyt mennä, Anna perkele. nyt maista. Mitä, eikö Hyvinkäällä jätkät saa kaljaa tyhjennettyä? Annas nyt mennä. Joo. Saatana, näytäs nyt. Vittu, täällä on joku... Käsi pois eestä, saatana. Joko se on tyhjä? On. Nytkö se on tyhjä? Nyt se on tyhjä. No jumalauta, näytä todisteeksi. Nyt vähän jotain. Älä nyt lattialle kaada, mutta... Onko se nyt tyhjä? Nyt on Heskakin meinaa tyytyväinen, kun sehän sai... Se sai kuulemma pahoja sellaisia henkisiä vaurioita siitä videosta. Onko se nyt tyhjä, Pasi, saatana? Vittu. No mä Onko sä tiedän. nyt Mä perkele heitän tästä tyytyväinen? Oh. Kesti Suomessa ollaan vittu tyytyväisiä. Hei, nyt saa hyvä Kuola kuva. valuu, saatana Hei, suupieli. tästä- No niin, nyt on hyvä. Hei,